Moi, mun nimi on Sampsakurri. Näppäimistöjä ja pelinäppäimistöjä on nykyään markkinoilla satoja erilaisia malleja, mutta samaan aikaan ne on hyvin samanlaisia. Nyt meillä on kuitenkin saapunut Keychronilta testiin heidän uusi näppäimistönsä, joka on ainakin yhdeltä osin erilainen. Ja semmonen, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin kokeillut, eli sen runko on valmistettu puusta. Muutenhan tämä näppäimistö perustuu jo olemassa olevaan ja tälläkin kanavalla esiteltyyn Keychron K2HE-näppäimistöön, mutta tsekataan nyt pikaisesti tällä videolla, mitä tämä Allwood eli täyspuumalli tarjoaa ja mihin hintaan. Sitä ennen sanaa tämän videon sponsorilta AOClta. AOC. Hyödynnä koko potentiaalisi. Uppoudu upeisiin väreihin ja sulavaan liikkeeseen edullisella Q27G4 ZDR 6D OLED-näytöllä, joka tarjoaa QHD-resoluution, 240 Hz virkistystaajuuden ja HDR10 kirkkauden 3 vuoden OLED-takuulla sisältäen suojauksen kiinni palamiselle. Eli Keychron lanseerasi alkuvuodesta heidän K2HE SE-näppäimistöstä tämän Allwood-version, joka tarkoittaa käytännössä, että tämän runko ja pohja on valmistettu yhtenäisestä pähkinäpuusta. Jotta tämä puuteema olisi mahdollisimman autenttinen, myös nämä näppäinhatut on ruskeat, mutta ne ei kuitenkaan ole puuta, vaan ihan PPT-muovia. Nyt on saapunut myös Suomessa myyntiin tällä Isonordic-näppäinasettelulla ja tämän Allwood-version hinta on 265 €. Se on 100 € kalliimpi kuin toi alkuperäinen K2HE alumiinikotelolla tai SE Special Edition, jossa oli jo noi puiset päätypalat. Onko 100 € enemmän sitten ryöstöhinta tästä puurunkoisesta näppäimistöstä, jää ehkä kuitenkin jokaisen itse arvioitavaksi, kuinka paljon tällainen puurunko houkuttaa. Mutta tällaisia puurunkoisia Isonordic näppäinasettelulla varustettuja näppäimistöjä ei kovin montaa ole edes myynnissä. Akkolta taitaa olla pari mallia, vastaava 75% kokoinen, on teemaltaan vähän erilainen, hyvin japanihenkinen. Sen hinta on kuitenkin 150 €, eli se on selvästi edullisempi. Tämän Keychronin näppäimistön etuna on ehkä hillitympi ulkonäkö, ja tässä on perinteisten kytkimien sijaan käytössä Cateronin Double Rail magneettikytkimet, eli pelaamista ajatellen pystyy säätämään kytkentäpisteen 0,1 mm tarkkuudella ja sen myötä tuettuna Rapid Trigger-ominaisuus. Eli kytkin resetoituu heti kun sitä päästetään ylöspäin ja kytkimen liikeradalle voi asettaa useamman kytkentäpisteen. Jos nyt kuitenkin palataan tähän näppäimistöön, niin tämä runko ja pohja on siis sorvattu yhtenäisestä pähkinäpuusta ja on kyllä silmämääräisesti ja sormituntumalta laadukkaasti työstetty. Nurkat on pyöreitä, reunat on pyöristetty, eikä näy kyllä mitään epätasaisuuksia tai virheitä. Materiaalinahan puu on lämmin ja vähän pehmeä verrattuna sitten vaikka alumiiniin. Rungon sisältä löytyy eristystä ja vaimennusta, 1 kerros vaahtomuovia, EPDM-kumimatto ja pohjalla PET-kalvo. Ruskeat näppäinhatut jo mainittiin ja niissä on käytössä Keychronin osaprofiili. Mutta vaikka ne on kaksoisruiskuvaleetut, ne ei kuitenkaan ole läpivalaistut, vaan fontti on valkoinen, eli pimeässä taustavalo ei näy kirjaimien läpi. RGB-taustavalaistus siis löytyy ja valaistusefektin vaihtamiselle löytyy oma näppäimensä, mutta ehkä tämän näppäimistön kanssa joku hillitty himmeä valkoinen tosin sopii teemaan paremmin. Vasemmasta kyljestä löytyy kullanvärinen metallinen USB-C-liitin ja kytkimet, joka sopii hyvin kyllä tähän teemaan. Näppäimistöhän on langaton, eli USB-C-liitännän rinnalla on 2,4 GHz langaton yhteys ja näppäimistön saa yhdistettyä 3 laitteeseen ja lisäksi löytyy valinta Windows ja Mac tilalle. Siinä olikin sitten näppäimistön ominaisuudet läpikäytynä, sitten vielä lopuksi käytännön testit ja tuntuma. No niin, Keychron K2HE ja Puu Editioni, ja mennään nyt ensin tähän puurunkoon, ja puuta, tää on yhtä puuta, eli tää ei kyllä mihinkään taivu tai natise, täyttä puuta. Ja sanotaanko tästä ehkä viimeistelystä sen verran, että tää on siis todella tämmönen koneistetun tarkan näköinen, ja tässä on joku lakka tai joku tämmönen pinnassa, eli tää on jopa semmonen vähän koneellisen näköinen, että ei kyllä tule mitään käsityötä tästä mieleen. Onko se sitten hyvä tai huono, mutta ainakin hyvin tämmönen teollisen oloinen palikka täällä, ja tää kultainen aksentti täällä nyt toimii kyllä tosi hyvin tähän näin.
Kuten huomataan teemaan mukaillen, niin täällä ei ole mitään valoja ja tässäkin ehkä tämä RGB-valaistus nyt on vähän härskin näköinen, joten mennään ensin tänne Keychronin. Tätä näppäimistöä pystyy säätämään nettiselaimella. Langaton näppäimistö tässä nyt kyseessä, mutta tätä pystyy ainoastaan ohjaamaan nettiselaimen kautta, kun on kytketty USB-kaapeli kiinni, joten kytketään se. Ja nyt huomataan ensimmäinen tässä testissä havaittu pieni ongelma, eli tästä tuli tämmöinen 90 asteen USB-C-kaapeli mukana, mutta mulla on nyt tietokone tässä kuitenkin aika lähellä vieressä pöydällä, ja tämä johto on niin lyhyt, että ei oikein kunnolla yllä tänne, eli auttamatta kyllä liian lyhyt kaapeli mukana. Mutta täältä Keychronin softasta painetaan tuosta Connect, ja täältä löytyy toi Keychroni, ja sen jälkeen me päästään täältä nettiselaimelta säätämään näppäimistöä. Aloitetaan nyt ihan ensin alkuun tästä backlightista ja mennään täältä, ja jos ne halutaan pois päältä, niin tosta saadaan None, tai jos me halutaan täältä Solid Color, niin vaaleavalkoinen varmaan sopii sinne ihan hyvin taustalle, ja tosta saa brightnessinkin vielä säädettyä, joten mennään tällä. Mutta sitten tämä Gateronin Hall Effect magneettikytkinten säädöt sit löytyy omalta välilehdeltä, eli täältä saadaan säädettyä kytkentäpiste sitten näppäin tai kytkin kohtaisesti, ja sitten tämä Rapid Trigger ominaisuutta myös säädettyä vakiona 2 millissä toi kytkentäpiste, ja täällä nyt sitten pystyy kaikki perusjutut muutkin, eli eri näppäimet halutessaan joku toinen toiminto sinne tai makrot tai firmiksen päivitys ja niin edelleen. Mutta siirrytään sitten kirjoitustestin kimppuun ja vähän siihen, että miltä tämä näppäimistö tuntuu. Muistutetaan nyt, että vaikka tämä näppäimistön hinta on 265 € tällä puurungolla, ja tästä on jo julkaistu se aiemmin se K2 HE-malli ja sitten K2 HE SE, niin nehän on tämän HE-malliston edullisimmat mallit. Hinnat taitaa olla sieltä 165 € ylöspäin. Eli vaikka tämä puumalli maksaa sen 265, niin tämä on kuitenkin pohjautuu siihen niin Keychronin HE-malliston edullisimpaan malliin. Ja otetaan kirjoitustesti ja jutellaan sen jälkeen lisää. ...95 sanaa minuutissa. Tällä kertaa oltiin kyllä nyt todella vauhdissa. Mä oon itse asiassa käyttänyt tätä näppäimistöä jonkun verran päivittäisessä käytössä, en tiedä johtuuko siitä, mutta täällä on kyllä itse asiassa ihan niinku kirjoitus, tommonen nopeus ja tuntuma on ihan hyvä. Mutta siitä huolimatta, vaikka tulos on hyvä ja kirjoitus itse asiassa sujuu ihan hyvin, niin tästä laatuvaikutelmasta on kyllä pakko sanoa. Tämä spacebar välilyönti, niin ei tää nyt kyllä... Tämä nyt ehkä hirveästi rämisen, mutta on vähän tommonen, että en kyllä ehkä tosta äänestä nyt sano, että olisi niinku parhaimman kuulosia, mitä on kokeillut. Aika nakuttavaa on tää kirjainten ääni, eli ei ihan mitään hirveän niinku vaimentavaa tai mitenkään pehmeätä ääntä tästä kyllä ei kuulu näistä kytkimistä, eikä enteristäkään. Eli kuten mä sanoin, niin tämä on kyllä ehdottomasti niin tuntumaltaan ja siltä miltä tämä kuulostaa, niin sitä Keychronin HE-sarjan just edullisinta päätä edustavaa, koska sitten justiinsa se Lemokey P1 ja sitten jopa se Q1, niin ne on kyllä ihan tuntumaltaan sitten ja äänimaailmaltaan niin huomattavasti premiumimpaan suuntaan. Se nyt täytyy ehkä sanoa ihan käytännön tasolla tämä puinen, mikä tässä nyt on koko tuotteessa se pääjuttu, niin tämä kyllä tuntuu varsin miellyttävältä ja semmoiselta poikkeukselliselta verrattuna, kun paljon noita muovirunkoisia näppäimistöjä ja varsinkin kun alumiinirunkoisia näppäimistöjä on käyttänyt, niin alumiinihan on kuitenkin vähän semmoinen kylmä ja kova siinä, missä tämä on lämmin ja ehkä vähän pehmeä materiaali puu kun on. Mutta näiden testien ja kokemusten ja videon perusteella nyt sitten loppuyhteenvetona ehkä sanoisin, että hinta on premiumi, puuvaihtoehtoja on tosi vähän markkinoilla, eli semmoista haluavalle, himoitsevalle, kaipaavalle, niin ehkä vaan joutuu nielemään tuon korkean hinnan. Näppäimistönä
Hyvä kirjoittaa tämä Keychronin tämä osa näppäinprofiili on itse asiassa toimiva ja tämmönen nakuttava tekemisen meininki, vähän niin kuin nämä näppäinhatutkin näissä kytkimissä vielä niin kuin helisee. Mutta sen kirjoittamisen ja ihan näppäimistön laatutuntuman vaikutelma niin ei ole kyllä sitten niin kuin hintansa tasolla. Eli tämä on kyllä sitten sieltä, niin kuin sijoittuukin se K2HE sinne alapäähän. Eli vähän ristiriitainen tuote. Kallis hinta, uniikki puurunko ja näppäimistön laatuvaikutelma, tuntumavaikutelma, niin keskitaso on nyt ehkä korkeintaan. Mutta pistä kommentteihin, onko omissa haaveissa, himoissa, unelmissa puurunkoinen näppäimistö. Ja jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukkua, hypetystä kehiin ja lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!